Nytpä se olisi tarkoitus ottaa sorvista ensimmäiset savut, taikka puruthan ne oikeastaan otetaan. Minä tuohon tälläsin tuommoisen pikkusen pehmenneen lepään, että onpahan kevyyttä purtavataa siinä sitten. Ei ole vielä käynyt sähköukkokkaan, että siellä taajuusmuuntaja lötköttää tuolla lattialla olla. Eiköhän se siitä lähde. Katsotaanpas, että mitä tapahtuu, jos tuosta lähtee näköjään pyörimään. Sehän näyttää vippasevan siinä vähän nuumiin. Tuosta varmaan säädetään korkeutta. Ja sieltä tuosta lähtee sitten pyörimään tuo. Sitä vain sahan purua, kun sorvin purua rupeaa tulemaan. Siinä on nyt ajettuna ekan kerran se rouhinta. Tai onhan se ajettu jo monta kertaa, kun minä ajoin useamman kerran tätä läpi. Näitä kuhmuja sen verran. Niin. Tuon näköistä pintoa tulloo siihen. Seuraavanahan se siirretään tämä terä, että tällä sivulla otetaan täältä kyleistä sitten semmoinen silottava aju. Että sitä kai sitä pitää nyt seuraavana testata. Jännän näköisiä kuvioita tullut tuohon. Kun oikein oksasta tuommoista leppeä on. Niin siitä voisi mielenkiintoisia toloppia saada saunaan tuommoisia. Vähän ei ole niin semmoista tympeen näköistä suoraa laattoa. Että vähän tuommoinen elävämpi pinta. Avataan tuo lukitus. Ups, jätetään tämä tänne. Sitten katse lasketaan tuo terä vain tuohon alemmas. Kaipa se siinä on nyt. Eihän tuo alemmaskaan mene. Joo. Ja. Mitenköhän tämä nyt käytännössä tapahtuu? No, minun pitää panna tämä, kun ei tätä yhdellä käillä pysty pyörittelemään, niin paussille kuvoaminen ja kunhan minä saan tuon pyörimmän, niin kuvataan vähän tuota silottelua sitten. Semmonen pölökky tuli harjoituskappaleesta.
Niin tuossahan tuo näkyy tuo roohimisen jälki ja sitten on tuo silottelemisen jälki, niin se on vähän parempi, mutta kyllä tässäkin tuommoista pikkukuviota on, että minun pitää varmaan vähän harjoitella vielä lisää tätä hommelia. Voisi melkein kokeilla, että mitenkä se varrauksen aju toimii tässä sitten. Tollasta kourua siihen tuli. Aika märän tuntusta puuta. Siitä se vain tuli semmonen hirsi, kun sitä työstellöö aikansa. Pitääpä kokeilla vielä tuupata tuosta se nurkkasalavos, että minkälainen se on se työntö käspelillä läpi. Tuo puuhan lukittaan tämmöisellä jutskalla paikalleen nyt tämän salavoksen teko ajaksi. No eipä tämä onnistu. Tuommoinenhan siinä tuo periaate on, että se vain tuupattaan sitten siitä läpitettua. Tuo kurso, kun se nyt nimeltään onpi. Siitä sitä vain ruppee tulemaan sitten. Tässäpä oli tämä pikainen sorvikatsaus.